Tässä ollaan niin kuin isän puolen suvun juurilla. Isoisä on ollut tämän takana olevan majakkamestarina. Hankkinut, elättänyt perheensä pitkän merillä olon jälkeen palannut maihin ja asettunut tänne sitten tehnyt työtä majakkamestarina täällä saarella, tällä majakalla. Majakka täyttää nyt aivan pikapuolista 50 vuotta siitä, kun se on käyttöön otettu. No niin, tässä takana on talo, missä on majakan vartijat asunut täällä vasemmassa reunassa ja oikea reunassa on ollut se majakkamestarin asunto, virka-asunto sitten siihen. Takana on alkuperäinen vanha luotsiasema. Ja tuonne ylös on tehty tuon pienet ikkunat, joista luotsit on pystynyt tähystelemään merelle ja katsoa, että mitä laivoja on tulossa ja milloin sinne täytyy lähteä luotsia viemään sitten kelissä kuin kelissä. Se on hyvin vaativa ammatti turvata laivojen pysyminen oikealla väylällä.